sadan vuoden iässäkin Hannes Tuovisen kädenpuristus on luja ja silmäkulmassa pilkettä. Are you listening? Vuoden papaksi veikeää sotaveteraania seuraana vanhusten hoitopalvelulle ehdotti naapuri, joka luonnehtii Tuovista kaikkien ystäväksi. En tiedä. Minä uskon ehkä sitä, että minulla ei ole ollut vihamiehiä. Minä olen oppinut olemaan positiivinen ja yritän jatkaa sitä. Kaikki ihmiset on minua kohtaan positiivisia. Niin eihän minä voi olla semmoinen poikkeava, samanlainen yritä olla. Ihan peruspappa ei kuitenkaan ole kyseessä. Rintamalla konekiväärimiehenä, nuorena miehenä maataan palvelut Tuominen on päässyt elämänsä aikana tapaamaan monia merkkihenkilöitä ja vierailemaan itsenäisyyspäivän linnanjuhlissa. Sulla on aika paljon, olit tosiaan tavannut, siellä on Antti Kaikkonen ja Martti Ahtisaarta löytyy ja Jussi Niinistö. Että niin. On tavannut paljon poliitikkoja. On. Joo. Tässä on kanssa Jussi. Niin ja siellä on kanssa Jussi. Suomi 100 vuotta. Niin. Joo. Mitäs jutteletko paljon, tykkäätkö jutella paljon politiikkaa? Ei politiikkaa, en ole milloinkaan. En ole minkään puolueen jäsen. Vaikkei sotaveteraani ole politiikasta kiinnostunut, poliitikot häntä edelleen muistavat. Esimerkiksi Suomen uusi presidentti Alexander Stubb. Minä kiitän Stubbia siitä, kun hän onnitteli minua videon kautta jo ennen presidentiksi tuloa. Semmoisia tervehtyksiä tulee hyvää. Asuinpaikkakunnallaan Vihdissä Tuovinen on tuttu hahmo, joka saa osakseen arkisempiakin hyvän mielen eleitä. Tuolla poika oli saanut joskus joltakin liikemieheltä noita kahvilappuja. Ja se antoi minulle ne ja sanoi, että näillä saat kahvit juuvut siellä aina. Että minä menin sinne kahvilaan, mikä oli luossa se kahvila. Niin kahvila emäntä sanoi, että et sinä näitä tarvitse. Niin, että minä tarjoan sinulle joka päivä kahvit. Jälkipolvi pitää huolta, ettei Tuovinen unohda olevansa tärkeä paitsi itsenäiselle Suomelle sotaveteraanina, myös läheisilleen isäahmona. Sellainen hän on saanut olla sodan päätyttyä pojalleen Erkille sekä tämän lapselle ja lapsen lapsille. Niin sota, kyllä se vaikuttaa sotaan. Ei se niinkään sota aikana, kun sota ajan jälkeen, niin kyllä se vaikuttaa ihmisen elämään. Kyllä se tulee muisto aina, että silloin ei saanut tavata sukulaisia usein. Ja oli vähän niin kuin eristettynä muusta maailmasta. Että se oli vaan sitä sotaa. Kyllä minä olen lasten kanssa tottuna olemaan. Minä olen papaksi kutsunut Erkin tytön tytöt ja Erkin tyttö kutsuu ukiksi, että kahdella nimi. Tytöt kävi tuolla Erkin huvilalla hyvin usein siellä ollaan ja kävi näissäkin minun luona sitten samalla reissulla. Tällä hetkellä etenkin moni nuori on huolissaan maailman menosta ja tulevaisuudesta, kun lähialueella soditaan. Vuoden papalla on kuitenkin rauhoittava viesti ja eteenpäin katsova neuvo. Kyllä me tässä selvitään. Kyllä se on aika hankala varmaan nyt tämä tilanne, mikä nyt on. Täällä nousee valtiot toisiaan vastaan jatkuvasti ja tällä hetkellä on nuo johtajat semmoisia sotaisia. Ne ei kestä paljon leikkiä. Ja ihmisen pitäisi kestää leikkiä ja olla lapsellinen loppuun asti. Suuri sydäminen pappa elää edelleen aktiivista elämää ja pitää itsensä kartalla maailmanmenosta.
Kotona käy siivoja kerran viikossa, mutta Tuovinen jaksaa itse kokata, pitää huolta huonekasveistaan ja jopa suunnitella omia 100-vuotissynttäreitään. Se merkitsee paljon. Minä en tiedä, että yksikään meidän sukulaista olisi täyttänyt 100 vuotta. Että minä olen urauurtaja siinä. Pitkän iän salaisuutta Tuovisella ei ole. Maatilalla ja metsätöissä aikanaan työskennellyt mies on päässyt pitkälle perusasioilla. Raskas työ on ollut työaikana. Lepo ja ravinto, nämä kaikki kuuluu siihen. Semmoinen täyttävä ravinto on hyvä. Onko jotain, sulla jotain reseptiä, joku sellainen ruokalaji, missä olet oikein hyvä tekemään? Kaikki ruokainen on. Ei ole enää mitään suunnitelmaa, kun saisin vaan tässäkin kunnossa olla. Että ei mitään tuskia eikä särkyjä. Ja rollaattorin kanssa pystyisi liikkumaan, hyvä juttu. Vuoden pappa ja vuoden mummupalkintojen tarkoituksena on nostaa esille positiivisia vanhuusuutisia ja kasvattaa vanhuuden mainetta ja arvostusta harmaantuvassa yhteiskunnassa. Tuovisesta näkee, että ihminen voi kokea uutta vielä vanhanakin. On niitä monta kokemusta. Semmoista ihmeellistä, jota ei ole osannut ajatella. On vain tullut ihan äkkiä kutsu, että nyt sinne. Ja ne on kaikki on enimmäkseen uutta. Viime kesänä oli esimerkiksi tuo Marskin majalle meno. Siellä oli... Meitä oli 10 vierasta ja 10 isäntää. Ja siellä oli tasavallan presidentti. Kyllä ne on semmoisia mieleenpainuvia juttuja. Vuoden pappatunnustuksen myötä virkeän vanhuksen sanomasta saa nauttia koko Suomen kansa, jonka itsenäisyyden vuoksi Tuovinen nuorena miehenä taisteli. Aina pitäisi oppia katsoa nuoremmilta. Nuoremmat on hyvin oppivaisia ja sieltä saa varmaan viestejä. Ja niiden perusteella, kun ajattelee pappana oloa ja vanhempana oloa, niin eiköhän sitä pärjää. No kyllähän se tuntuu mukavalta, kun on niin iso alueen pappi. Are you listening? Damn.